Nyt on Helsingin erikoissairaanhoitokin kiinnostunut kovasti tästä tupakan lopettamisesta, koska leikkaustulokset on tupakoitsijoilla 17% huonompia kuin tupakoimattomilla. Eli jos erikoissairaanhoidon sairaalat haluaa kilpailla asiakkaista, niin ne ei millään muulla toimenpiteellä, ei käsihygienian lisäämisellä, ei millään tämmöisellä, ne ei saa sellaista tulosten paranemista kuin sillä, jos ne auttaa niitä potilaita lopettamaan tupakoinnin ennen leikkausta. Ja meillä tämmöinen tämmöinen projekti tupakatta leikkaukseen, niin kuin semmoinen, jossa erikoissairaanhoito ja perusterveydenhoito koittaa tehdä yhteistyötä siinä, että siinä vaiheessa, kun tehdään läheteleikkauksen tämmöiseen, mä en puhu nyt päivystysleikkauksista, vaan semmoisista, kun etukäteen sovitaan vaikka lonkkaleikkaus tai joku, joka suunnitellaan etukäteen, niin jo siinä vaiheessa, kun sitten tehdään lähete, niin siinä vaiheessa ohjataan se potilas lopettaa tupakoinnin, koska tulokset on kaikkein parhaita, jos on ollut vähintään kuukauden, mielellään 2 kuukautta ennen leikkausta ilman tupakkaa. Se vaikuttaa haavojen parannemiseen, luutumiseen, siihen, ettei saa näitä veritulppia leikkauksen jälkeen ja keuhkokuumeita. Ja se niin kuin hyvin monella tavalla sitten auttaa sitä, että selviäisi hengissä leikkauksesta. Niin tupakointihan vanhentaa niin kuin ennenaikaisesti elimistön. Eli se kalkkeuttaa verisuonet, edistää osteoporoosia, silmänpohjarappeumaa, monella tavalla niin kuin vanhentaa kroppan ennenaikaisesti, ihon ja kaikki, koska se heikentää sitä verenkiertoa kaikissa kudoksissa. No sitten haluatko pahanhajuisen hengityksen, että se on epämiellyttävä suudella ja tämmöistä sosiaalista haittaa, useimmathan eivät halua, mutta tupakastahan tulee hirveän pahahajuinen hengitys, koska siihen tupakkaan lisätään esimerkiksi suoraan ulosteista olevia ainesosia, jotta saadaan se nikotiini imeytymään nopeasti ja menee aivoihin. Et se tupakan, se mikä ero, kun tässä Hiilamo puhuu näistä nikotiinituotteista, mikä ero niissä on se, että nämä sähkötupakat ja savukkeet ja nämä kaupalliset tuotteet pyrkii siihen, että sieltä tulee semmoinen nopea nikotiinipiikki aivoihin, joka koukuttaa. Sitten tässä, mikä on hirveän tärkeää näille nuorille, niin kun, koska nuoria ei kiinnosta sairaudet yleensä, kun ne ajattelee, että 30 jälkeen ei ole ihmisarvoista elämää enää jäljellä, niin niitä ei niinkään ne mitkään syövät tai muut. Mutta se, että nyt kaikki treenaa ja käy kuntosalilla ja näin, niin tupakkahan heikentää niitä treenituloksia, koska se haittaa sitä, tupakointi tuottaa häkää vereen ja silloin hapetus lihaksissa ei toimi kunnolla. Ja sitten nikotiinilla on myös negatiivisia vaikutuksia, kun nikotiini haittaa sitä lihasten palautumista niin kuin siitä treenistä. Eli oikeasti niin kuin se ei ole yhtään urheilijoille sopiva myöskään nikotiini eikä nuuska. Sitten kun me puhutaan ympäristön suojelusta, niin se, että haluaako lisää myrkkyjä? Tupakassa on joku 50-60 syöpävaaralliseksi todettua ainetta. Eli haluatko sä ehdoin tahdoin lisätä sitä ympäristöä? Me muutenkin saadaan myrkkyjä ympäristöstä, niin haluatko niitä ehdoin tahdoin itsensä lisää? Haluatko läheisille? Me tiedetään, että jos tupakoi sisällä, niin kaikki pinnat, niin kuin sitä tupakan myrkkyjä menee sinne pinnoille. Eli lapset ja koko huusholli, kaikki jäsenet perheessä altistuu, vieraat ja kaikki. Ja puhumattakaan siitä, että jos sä pössyttelet sitten autossa tai kotona, niin totta kai tulee myös se siitä tupakan savusta altistuu. Et esimerkiksi tupakoitsijan vaimolla on kaksinkertainen riski sairastua keuhkosyöpää, vaikka hän ei itse tupakoisi. Meillä on ollut sellaisia potilaita tuolla tupakavierotusryhmissä, jotka siis on, ne ei välitä itsestään, mutta sitten kun ne on tämän niin kuin tajunnut, että esimerkiksi tämmöinen isoäiti, joka tupakoi ja sitten se on tajunnut tämän, että jos lapset tulee hänen kotiinsa ja ne altistuu niille myrkylle, se on niin kuin motivoinut häntä sitten. Sitten se, mikä on iloinen asia tässä, kun yrittää auttaa ihmisiä irti tupakasta, on se, että kyllä tupakoitsijat haluaa lopettaa, että se on niin kuin puppupuhetta, ettei ne ymmärtäisi, se tietäisi, että tutkimuksissa yli 80% on ollut huoli. Päivittäin tupakoista on ollut huolissaan siitä, miten se vaikuttaa heidän terveyteensä. Ja lähes puolet on yrittänyt lopettaa ihan lähiaikanakin. Mutta minkä takia se lopettaminen sit voi olla niin vaikeaa, vaikka saisi niitä apukeinojakin, on se, että se riippuvuus, tämä on järkevintä, mitä mä olen riippuvuudesta löytänyt mistään kirjallisuudesta. Tämä on tämä Epstein Markon tämmöinen yhdysvaltalainen psykiatri. Niin tämä, että se symboloi jotenkin jotain, se riippuvuuden kohde, alkoholi tai
tupakka tai on niitä muutakin riippuvuuksia, niin semmoista jotakin niin tärkeää, että on valmis vaikka luopumaan hengestään ennen kuin siitä riippuvuuden kohteesta. Ja se on usein se on joku tämmöinen vapauden illuusio, sehän on illuusio, koska sehän on nikotiinikoukku. Se on illuusio, mutta ihminen on taitava niin kuin kääntämään sen mielessään. Oli Hesarissa mun mielestä pari vuotta sitten aika hyvä semmoinen tupakoin niin lopettaneen naisen haastattelukin, mikä loppui just tällä lailla, että ennen ajattelin, että en saa enää tupakoida, mutta nyt ymmärrän, että mun ei enää tarvitse tupakoida. Että se on tavallaan niin kuin just vapautta valita se, kun sä et ole enää siinä koukussa. Mutta sitten se, että jos se on vaikka, jos tupakointi on ainoa keino rentoutua tai jotain, niin se tavallaan siihen tilalle pitäisi löytää jotain muuta. Et mä luulen, että semmoinen ihminen ei koukutu niin helposti yhteen juttuun, jolla on paljon siihen samaan muitakin keinoja. Mutta jos on vain yksi, niin sitten siihen täytyisi löytää jotain joku hyvä tapa tai terveellisempi tapa siihen tilalle. Siellä on nimittäin ihan eri terveysriski, poltatko 5 päivässä vai askin päivässä, että ne riskit kasvaa annoksen myötä ja sitten myöskin se nikotiinikoukku vähenee asteittain, jos sä niin kuin vähennät sitä tupakointimäärää.